Jo, muistan kun eka kerran kuulin Eminemi oli silleen, että tämähän on semi-heavy, vaikka oli vasta 13 niin tiesin, että halusin rupea rimmailemaan, kirjoitin sanojen perään ja tunsin kuinka paljon tätä kohtaa enemmän. Eräpauli oli eka frendi, jolle uskalsin kertoa, että on MC nykyään. Pelkäsin, että mulle nauraa ja mun kaikki räppisit ihan vetautaa, mut oishan mun pitänyt tietää, että oikein frendit ei naura, vaan ne pysyy sun mukana niinku vittu irkeä peräpukama. Hyvinkin tukala mä oon virus tälle gameille, lopeta tää leikki. Ei kunnia, ei kiitossa, ei kiinnosta. Ei kunnia, ei kiitossa, ei kiinnosta. Jo nyt se palo uhkaa loppua, mut siihen vuosi saanut tottua, kun takana 2 semurayritystä ja räpin pyhänä vestystä, kun eihän muuten kun parhaiden kuulu koskemaikki. Se on tää räppikeimilaki, mut kattokaa nyt tätä vitun isolasten tarhaa. Mua vaan naurattaa, kun nää parhaat on vaan pikku väkittäjä. Viekää vittu nää vitun väkiräpit vitun äkki, koska mä oon edelleenkin virus tälle gameille, joka tämä maailma tulee puhdistamaan sitä paskasta, mitä te sanotte musaksi. Ei kunnia, ei kiitossa, ei kiinnosta.